vai? Kyllä tää mun mielestä on vapaa. No niin, poika yrittää ekaa kertaa mopoa itse käymään. No. No niin, mä en sano. Paina pai. Paina kytkintä, jos se tuntuu liian kovalta, niin paina kytkintä, että pyörätät sen kohdan ohitte. No niin, nyt paina kytki. No niin, ei kun päässä kytki. No niin. No, oli paljon. No, miksei se käy? Niin. Joku tuo kehu, että kuinka hän osaa kaikki. No niin, tuu tänne, niin mä näytän. No niin, tänne kuvaat sen. Sä painat kytkin pohjaa ja älä vielä paina. Sitten painat vaihteet yhden pykälän alaspäin ja tää älä vielä paina. Sitten varovasti tällä ja samalla sun pitää antaa vähän kaasua. Ja jos se rupee menee, niin sit painat kytkimen pohjaa, jossa sä ei käydä. No, osaaks. Paina kytkin pohjaa, kun haluat pysähtyä. Paina kytkin pohjaa.